Tänään meillä on tällainen aihe kuin nöyryys. Rupesin miettimään omaa palvelutyötä, historiaa ja sitä aikaisemminkin, ja rupesin miettimään, että onko oikein koskaan kuullut tällaisesta aiheesta raamattutuntia. Kyllä joku aina puheessa vähän viittaa tällaiseen asiaan, mutta oikein tällaista opetusta tällaisesta asiasta, niin en oikein muistanut tai tullut mieleen, että olisin koskaan kuullut. Mutta tänään me saamme tämän sanan äärellä olla, ja hyvä niin. Nöyryys mielenlaatuna on yksi uskon elämän keskeisimpiä asioita, niin kuin tänään tulemme huomaamaan. Mutta rukoillaan ja siunataan ensin tämä raamattotunti. Kiitos Jeesus siitä, että olemme saaneet tulla tänään yhteen, ja kiitos sinun sanastasi. Kiitos siitä, että meillä on etuoikeus päästä syvemmälle sanaan. Herra, kiitos siitä, että sinä tahdot meitä, Herra, niin että tekisimme juurta alaspäin ja hedelmää ylöspäin. Sinun tuntemisesi ja sanasi tuntemisesi kautta, Herra. Ja kiitos Jeesus siitä, että näet tämän aiheen, jonka äärellä tänään olemme, nöyryys. Kiitos siitä, että sinä opetat meitä, Herra, itse näissä asioissa. Ja kiitos siitä, että viet alkamaasi hyvää työtä eteenpäin meidän jokaisen kohdalla tälläkin osa-alueella. Jeesuksen nimessä. Aamen. Lähdetäänpä liikkeelle sitten yhdessä. Voi tosiaan aukaista raamatun ja tutkia samalla sitten siinä omalla paikalla tai tehdä muistiinpanoja. Tai sitten on sekin hyvä esimerkiksi tulla tänne kokoukseen ensin kuulemaan ja sitten jälkikäteen vaikka katsoa netistä. Ja siinä on nämä PowerPoint-diat sitten, niin sekin aina auttaa sisäistämään ja pysymme kärryillä missä mennään. Tosiaan tällaisella vähän vaikeallakin aiheella olemme liikkeellä, mutta kuitenkin todella keskeisellä asialla. Voiko joku meistä sanoa itsessämme, että olemme nöyriä? Nyt olisi hyvä tilaisuus päästä seuraavaan seurakuntaviestiin tämmöiseksi henkilökuvaksi, jos joku on luonnostaan nöyrä. Voidaan kiillottaa sinun pintaasi entisestään sitten mutta uskon näin, että jokainen olemme sen verran nöyriä, että tunnustamme sen, että emme ole nöyriä. Ja tämä nöyryys, niin kuin kaikki asiat meidän uskon elämässä, alkaa totuuden tunnustamisella. Raamattukin sanoo, että totuutta sinä tahdot salatuimpaan saakka. Me tunnustamme sen, että näihin teemoihin niin ei meidän omasta sydämestämme löydy tällaista mielenlaatua. Roomalaiskirjeen 7. luku ja jae 18. Paavali toteaa näin rehellisesti, mihinkä me varmaan myöskin yhdymme. Minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Ja varmasti tällä nöyryyden teemallakin on samanlainen niin kuin mieli tässä, että me tiedämme, että meidän lihassamme ei asu. Meissä ei ole itsessämme tätä nöyryyttä. Meidän lihassamme ei ole mitään hyvää. Tahto meillä kyllä olisi olla nöyriäkin, mutta kuitenkaan sitten siihen todelliseen nöyränä elämiseen, niin meissä ei itsessämme ole voimaa, vaikka ehkä tahtoisimmekin. Ja käy niin kuin tässä muistelen vuosia sitten, kun pidin raamattutuntia noista hengen hedelmästä ja niistä eri lohkoista. Ja sitten siinä taisi olla pitkämielisyys. Ja kun ensimmäinen ihminen tuli vastaan, niin pitkämielisyys katosi, vaikka itse siinä valmistelun aikana tuntui kovastikin, että olisi tätä pitkämielisyyttä. Ehkä meillä nöyryyden kohdalla voi käydä samalla lailla, että niin kauan kuin olemme yksinämme, eikä ketään, ei mitään tilanteita päällä ja ei mitään stressitekijöitä eikä toista ihmistä hiomasta, niin ehkä me hetken aikaa saatamme kuvitella, että olisimme, mutta kyllä se siinä sitten äkkiä tulee esiin.
Mutta ilman Jumalaa muuttamaa sydäntä se on nöyristelyä tai omien intressien hyväksi. Jeremiassa sanotaan rehellisesti näin, petollinen on sydän ylitse kaiken ja pahan ilkinen, kuka sen taitaa tuntea. On hyvä olla rehellinen itselle. Eteenpäin meneminen uskon elämässä alkaa totuuden tunnustamisella ja tuntemisella, oman sydämensä tuntemisella, että meissä ei ole mitään hyvää. Meistä ei löydy tahtoa, ehkä kyllä löytyy, mutta ei edes voimaa siihen. Me tarvitsemme Jeesusta tähänkin, hänen sanansa ja pyhän henkensä voimaa. Ensimmäinen askel nöyryyden tiellä tapahtuu meille uskoon tulossa. Jeesuksen ristin edessä. Jokainen ihminen riisutaan omasta mahtipontisuudesta, omavoimaisuudesta, että voisimme itseämme pelastaa hyvillä teoilla, aikaansaannoksilla, suvun perinnöllä tai millään. Silloin kun Pyhä Henki kirkastaa meille Jeesuksen ristin ja me tajuamme oman syntisyytemme ja vajavuutemme, niin meidät kutsutaan Jeesuksen edessä nöyristymään ja nöyrtymään. Mitä meidän pitää tekemään, kysyttiin Pietarilta helluntaisaarnan jälkeen. Tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen, jotka uskoon tulette. Tapahtuu nöyrtyminen Jeesuksen edessä. Ja Jeesuksen työstähän sanotaan Jesaja 61 ja 1. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Siis evankeliumi kuuluu kaikille, mutta tässä tarkoitetaan sitä, että ilman nöyrää sydäntä, ilman nöyrtymistä Jeesuksen ristin eteen, kukaan ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaa. Meidän täytyy nöyrtyä niin kuin saamaan apua ja nöyrtyä Jeesuksen eteen ja tunnustamaan, me olemme syntiä tehneet ja olemme Jumalan kirkkautta vailla. Ja millään, mitenkään muuten emme voi käydä sisälle Jumalan valtakuntaan muuta kuin Jeesuksen ristin kautta. Ja tämä on ensimmäinen askel, jossa ihminen saa nöyrtyä Jumalan edessä. Ja tällä tavalla tulee tämä armon ihme, kun ihminen nöyrtyy ja kääntyy Jumalan puoleen, hän saa kuulla tämän sanan, nöyrille hän antaa armon. Kaikki synnit ovat anteeksi annettu Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja vuorisaarnassa sanotaan, että autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Taivasten valtakuntaan pääsee hengellisesti köyhät. Nöyrät, jotka nöyrtyvät Jeesuksen eteen. Ja tämä on tänäkin päivänä suuri kaikille niille, jotka kuulevat evankeliumin, mutta eivät ota vastaan sitä, niin syynä on tämä ylpeys. Ei haluta nöyrtyä Jeesuksen eteen. Kerran kyllä jokainen polvi notkistuu Isän Jumalan kunniaksi ja tunnustaa, että Jeesus on Herra, mutta pelastuneet tekevät sen tässä ajassa. Eli nöyryyden ensimmäinen askel tapahtuu Jeesuksen ristin edessä. Ja siihenkö sitten nöyryyden työ päättyikin meidän kohdalla? Itse asiassa tämä ihana prosessi alkaa siitä. Hengellinen elämä alkaa siitä, kun me tulemme Jeesuksen tykö. Tässä ihanassa Matteuksen evankeliumin 11. luvun lopussa sanotaan näin. Jeesus itse sanoo, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Tämähän levon ihminen saa, kun Jeesus saa tulla sydämeen asumaan. Ihminen löytää levon. Mutta sitten Jeesus sanoo seuraavana tässä jakeessa 29, ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä,
niin te löydätte levon sielullenne. Tässä meitä, jotka olemme löytäneet levon Jeesuksessa, kehoitetaan oppimaan Jeesuksesta. Siis meistä ei tule nöyriä ja hiljaisia sydämeltä uskoon tulon hetkellä, vaan Jeesus kutsuu meitä lähtemään aivan kuin siihen Jumalan luonteen mukaisen mielenlaatuun ja oppimaan Jeesukselta, joka oli lempeä ja nöyrä, tai hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Miksi on heti uskon elämän alkutaipaleelta tärkeää oppia hiljaisella ja nöyrällä sydämellä kulkemaan? Ensinnä tietysti voitaisiin puhua tästä ikeestä, jonka Jeesus antaa. Ennen Jeesusta meitä painoivat synnin ies, niin kuin Raamattu sanoo valitusvirsissä. Synnin ies painoi meidän hartioitamme. Ja sitten painoi myöskin lain ies, joka painoi meitä maahan. Mutta kun me otimme Jeesuksen vastaan pelastajana ja vapahtajana, saimme levon sielullemme, niin meille annettiin ies, joka on sopiva ja joka kantaa me kaikki taidamme. Ja tämän ikeen Jeesus pyytää ottamaan päällensä ja oppimaan hänestä. Tämä nöyrä ja hiljainen sydän on oppimisen kautta tapahtuva löytö, jota Tapio Mikakin vielä vuosien jälkeen oppii Jeesukselta. Ja miksi on tärkeää, että meidän sydämemme on hiljainen ja nöyrä? Hiljainen sydän, se odottaa Jumalaa, eikä lähde omalla voimalla ja omalla viisaudella työtä tekemään. Meillä oli tuossa viikolla, valmennaan niitä pesäpallojunioreita, ja meillä oli lenkki tuolta Katin kurusta. Ja lähdössä minä sitten sanoin näille nuorille, että mennään sitten yhdessä tässä ryhmässä, ja sitten kun lasketaan kolmeen, niin lähdetään liikkeelle. Mutta sehän oli kuin lähtölaukaus, nehän ampasi siitä liikkeelle, ja hetken päästä oli 100 metrin välit sillä ryhmällä. Ihminen luonnostaan lähtee, on joko edellä Jeesusta tai Jeesuksen takana. Mutta silloin kun meillä on Jeesuksen antama ies, niin silloin hiljainen sydän haluaa mennä tasatahtia Jeesuksen kanssa, ja se on parasta meidän uskon elämässämme. Nöyrä sydän haluaa oppia Jeesukselta. Nöyrän ihmisen elämässä on levollisuus, koska hän on antanut elämänsä ohjakset Jumalalle. Ei tällaisen ihmisen ja meidän rauhaamme voi mikään viedä, sillä se on Jeesuksen käsissä. Me olemme hänen hyvän ikeensä alla. Ja silloin kun me menemme sitä tahtia, mitä Jeesus haluaa meitä viedä, niin meillä on tämä syvä lepo ja rauha. Iso Raamatun tietosanakirja sanoo, nöyryys on rakastavan sydämen vapaaehtoista alistumista armollisen Jumalan tahtoon. Eikö ole aika hienosti sanottu? Nöyryys on rakastavan sydämen vapaaehtoista alistumista armollisen Jumalan tahtoon. Silloin me saamme kokea sitä, että Jeesus johdattaa meitä. Me saamme kulkea edeltä valmistetuissa teoissa, ei säntäillen sinne tänne, etsien johdatusta jotenkin, että miten tämä menee, vaan Jeesus. Psalmissa 25 sanotaan, hän johdattaa nöyriä. Ellei ihmisen sydän taivu siihen Jeesuksen sydämen mielenlaatuun, siihen ikeeseen, jonka Jeesus antaa, ja opi nöyrää ja hiljaista sydäntä, niin silloin hän ei opi sitä kuuliaisuutta ja sen siunausta, minkä Herra haluaa antaa. Ja totta kai se on tällainen oppimisen kautta tapahtuva löytö, jossa me opimme
tätä Jumalan äänen kuulemista ja johdatusta ja myöskin sanan alle alistumista ja hyvässä mielessä ja Jeesuksen tahdossa kulkemista päivä päivältä. Oppikaa minusta. Kysymys on vaan siitä, tahdommeko me oppia tätä. Mutta jokainen, joka haluaa, niin Jeesus vie häntä alkamaansa hyvää työtä eteenpäin. Raamattu itse puhuu tästä nöyryydessä, palvelemisesta ja vaeltamisesta. Paavali sanoi itse näin, olen palvellut Herraa kaikella nöyryydellä ja kyynelillä koettelemuksissa, jotka ovat kohdanneet minua. Ja Paavalin elämässä näkyi tämä nöyryys, Jeesuksen antama sovelias ies, nöyrä ja hiljainen sydän. Paavali halusi aina kulkea johdatuksessa. Jos ovi avautui työhön, niin hän halusi kulkea siinä Jumalan antamissa askelmerkeissä. Tapahtui ihmeitä eri puolilla. Ihmiset alkoivat korottamaan Paavalia. Hän sanoi, että nyt lopettakaa äkkiä tuo ihmisen korottaminen. Jeesus ja hänen lähettämä pyhän henkensä voima on saanut aikaan kaiken tämän. Meidän vaelluksestamme Efesolaiskirjeessä sen alussa sanotaan näin. Niin kehoitan siis minä, joka olen vankina Herrassa, teitä vaeltamaan niin kuin saamanne kutsumuksen arvo vaatii. Kaikessa nöyryydessä ja hiljaisuudessa ja pitkämielisyydessä kärsien toinen toistanne rakkaudessa. Voi miten realistisia ja hyviä neuvoja Jumalan sana antaa seurakuntaelämään. Emme me niin kuin lähtökohta tähän oli, me emme luonnostamme ole ja me emme uskoon tulon jälkeenkään ole vielä muuta kuin, että me olemme antautuneet Jeesukselle. Me opimme jatkuvasti nöyrää ja hiljaista sydäntä. Mutta tässä meitä kehoitetaan nöyryydessä ja hiljaisuudessa ja pitkämielisyydessä vaeltamaan kärsien toinen toistanne rakkaudessa. Minä olen joskus sanonut sen. Tuossa, kun olin siellä Santalassa 4 vuotta raamattukoulussa ja mun vieressä istui semmoinen kaveri, jonka raamattuun oli siihen päällykanteen semmoinen tarra laitettu, jossa sanottiin, että ole minulle armollinen, minä olen vielä Jumalan työpöydällä. 4 vuotta luin sitä tarraa siinä, niin alkoi syöpyyn tuonne mieleen, mutta hyvä oli kohta. Sitähän siinä on sitten saanut muistaa sen pitkässä juoksussa. Kolossalaiskirjeessä on seurakunnan pukeutumiskoodi ja ohjeet pukeutua. Te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, pukeutukaa sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen ja pitkämielisyyteen. Ja filippiläiskirjeestä vielä. Tehkää minun iloni täydelliseksi siten, että olette samaa mieltä, teillä on sama rakkaus, että olette sopuisat ja yksimieliset, ettekä tee mitään itsekkyydestä tai turhan kunnian pyynnöstä, vaan että nöyryydessä pidätte toista parempana kuin itseänne ja että katsotte kukin, ette vain omaanne, vaan toistenkin parasta. Ja kyllä kun tämä henki ja sana saa vaikuttaa seurakunnan keskellä, niin siellä on tällainen sopusointu ja ihana sellainen nöyryys ja todella tässä vaeltaminen, miten Raamattu, miten hyviä ohjeita ja neuvoja tähän meidän niin kuin seurakuntaelämään ja keskinäiseen elämään kaikille, Porissa ja Satakunnassa, ympäri Suomea, kaikille meille soveliaita, hyviä ohjeita. Tärkeä teema käsitellä on se, että nöyryyden vastakohtana on ylpeys. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Jaakobin kirjeen 4:6. Ylpeys on ihmisen pahimpia syntejä. Se oli itse asiassa sielujemme vihollisen syntiin lankeemuksen syy. Jesaja 14 ja
sieltä jakeesta 13-15 voimme lukea. Täällä sanotaan siis Luciferin, sielun vihollisen, lankeamuksesta. Sinä sanoit sydämessäsi, minä nousen taivaaseen korkeammalle Jumalan tähtiä, minä istuimeni korotan ja istun ilmestysvuorelle pohjimmaiseen Pohjolaan. Minä nousen pilvien kukkuloille, teen itseni korkeimman vertaiseksi, siis Jumalan vertaiseksi. Mutta sinut heitettiin alas tuonelaan pohjimmaiseen hautaan. Mutta mistä kaikki lähti liikkeelle? Sinä sanoit sydämessäsi. Siis ylpeys tuli sielun viholliseen, joka oli yksi näistä pääenkeleistä, neljästä pääenkelistä. Hänen sydämessään havaittiin ylpeys. Sitten mikä oli Raamatun mukaan Sodoman, joka oli kaiken synnin tällainen niin kuin varoittava esimerkki? Mitä Raamattu sanoo, mikä oli Sodoman synti? Mistä kaikki lähti liikkeelle, on ehkä yllättävä syy, mutta pian tulemme tähän aikaan. Hesekiel 16:49. Katso, tämä oli sisaresi Sodoman synti, ylpeys, leivän yltäkylläisyys ja huoleton lepo hänellä ja hänen tyttärillään, mutta kurjaa ja köyhää hän ei kädestä ottanut. Eikö Raamattu ole niin kuin sanomalehteä lukisi 2023 vuonna? Mikä on ihmiskunnan tämän päivän ongelma numero yksi, mistä kaikki pahuus lähtee liikkeelle, on ylpeä sydän. Samalla tavalla niin kuin oli Sodoman synti, ylpeys, leivän yltäkylläisyys, huoleton lepo ja epäoikeudenmukaisuus, köyhien sortaminen. Ja sehän on juuri tämän ajan samankaltainen tilanne. Tämän päivän ihmiskunnan pääongelma löytyy edelleenkin ihmisten sydämien ylpeydestä, joka on siis nöyryyden vastakohta. Luetaanpa muutama jae toisen Timoteuskirjeen 3. lukua ja sieltä 5 jaetta kuvastaa viimeisten päivien ihmisiä. Ei siis, kun kuullaan sanoma lopun ajoista tai lopun kuukausista, viimeisten päivien ihmiset. Mitä Raamattu sanoo? Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, sillä ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahan ahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaisia karta. Mikä oli viimeisten päivien ihmisille leimallinen tunnuspiirre? Voisimme kaikkien 17 kohdan ylle laittaa leiman ylpeys. Itse rakkaushan on juuri sitä, että rakastaa itseään enemmän kuin muita. Siis ylpeys kaikissa. Tässä puhuttiin, ovat vanhemmilleen tottelemattomia. Nyt halutaan kaikki hierarkiat poistaa ihmiskunnan elämästä. Avioliitossa vaimon kunnioitus miestä kohtaan ja miehen rakastaminen vaimoa, kaikki tällainen. Sitten kohta lapsilla on enemmän oikeuksia kuin vanhemmilla, ettei vaan nyt mitään vaikeaa tapahtuisi. Siis ihmiskunta sanoo. Ja kaikki tällainen, kaikki leimallisuus tähän liittyy ihmisen ylpeyteen suhteessa tavallaan niin kuin itseen, toinen toisiin ja Jumalaan. Hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Sehän on tämän päivän hedonismi, hän on tämän päivän ongelma numero yksi. Ja sehän on ongelma välillä myöskin, että ihmiset
tekevät ihan mitä, miltä niin kuin tämän päivän tämmöinen slogani on, että seuraa sydämesi ääntä. Ei mikään ole niin petollinen lause kuin seuraa sydämesi ääntä. Mistä me lähdimme liikkeelle? Petollinen on sydän yli kaiken. Ja ei, meidänkään ei kannata sellaiseen niin kuin vääränlaiseen, uskoon tultuakin sellaiseen vääränlaiseen niin kuin, ylpeyteen tuudittautua, että meidän sydämemme olisi jotenkin niin kuin valmis Jumala edessä. Raamattu sanoo, niin kuin, en nyt halua niin kuin pelotella, mutta sanoo näin, että joka luulee seisovansa, katsokoon ettei lankea. Se vaan vie meidät sellaiselle herkälle ja nöyrälle paikalle meidän uskonelämästä. Meidän ei kannata niin kuin yliarvioida itseämme tässä hengellisessä juoksussa ja kilpajuoksussa, johon me olemme lähteneet. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Mikä on monessa kirkossa tänä päivänä jäljellä? Jumalisuuden ulkokuori, mutta kielletään voima, mistä kaikki lähtee. Jeesuksen ristin työstä, Jumalan sanan noudattamisesta, Pyhän Hengen voimasta. Ne ovat edelleenkin niitä, joissa meidän voimamme piilee. Jos näitä kielletään, niin jää jumalisuuden ulkokuori, josta meidän kenenkään ei tulisi olla kiinnostuneita. Meidän tulee olla kiinnostuneita siitä, mistä elämä ja voima lähtee, ja palata siihen voiman lähteelle tänäkin päivänä, jos me haluamme uskonelämässämme olla Jumalan voimasta eläviä. Tämän päivän tämä seksuaali- ja sukupuolivähemmistö tunnetaan sanasta pride, joka tulee englannin kielen sanasta ylpeys. Tahdotaan tietoisesti asettua Jumalan sanan opetusta vastaan. Yhtäkkiä me näemme, onkin aika tärkeää puhua nöyryydestä ja ylpeydestä tänä päivänä, jos me haluamme säilyttää sydämen puhtauden ja haluamme päästä omassa hengellisessä elämässä eteenpäin ja nähdä ne vaarat ja tietoisuudet, mitkä liittyvät siihen, ettei meidän sydämemme ole ylpeä. Ja Jeesus itse sanoi näin, Markus 7:21, mitä ihmisen sydämestä lähtee. Ja siksi tarvitsemme nöyryyttä Herran edessä. Jeesus sanoi, oppikaa minusta, minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Tässä tärkeässä uskon elämän eteenpäin menemisen kannalta tärkeässä asiassa me olemme kaikki Jumalan koulussa, jossa Jumala vie meitä eteenpäin. Ja olemme varmasti jääneet jossain kohdassa niin sanotusti luokalle tai ottaneet ehkä kaksi askelta eteen ja tulleet yhden taakse. Mutta meitä lohduttaa se, että me olemme Jumalan koulussa. Jumala haluaa viedä eteenpäin meitä, mutta Raamatunkin ihmiset oppivat nöyryyttä Jumalan koulussa. Otan nyt tähän vain kaksi ihmistä, mutta ehkä tärkeämpänä vielä tämä Mooses. Oletteko huomannut, tutkinut, mitä Raamattu sanoo Mooseksesta, joka oli valtava Israelin johtaja, sitten kun hän oppi Jumalan koulussa? 4 Mooseksen kirja 12:3 sanoo Mooseksesta, Mooses oli sangen nöyrä mies, nöyrempi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. Kyllähän Mooseksella olisi ollut montakin ylpeyden aihetta, ainakin lopuksi, kun miettii, siellä punainen meri jakaantuu kahtia, hän henkilökohtaisesti saa olla vastaanottamassa lain taulut. Kyllä jos joku oli väkevä Jumalan mies, niin kyllä se oli Mooses. Mutta Mooses oli oppinut Jumalan koulussa. Te muistatte, kun Jumala kutsui Mooseksen. Ja ensin hän ajatteli sitten, että vähän niin kuin omalla voimalla tätä työtä aletaan tehdä. Ja hän tappoi sen egyptiläisen, löi kuoliaaksi egyptiläisen. Ja siitä alkoi 40 vuoden erämaajakso Mooseksen elämässä. Ja yksi tällainen keskeinen asia, missä Jumala meitä kouluttaa ja vie, on se, että me opimme tämän todellisuudessa, ei sotaväellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Ei omalla voimalla, ei omalla viisaudella,
ei omalla väkevyydellä, ei mitenkään tällä tavalla, vaan että Jumalan hengen avulla. Jokainen, joka on aidossa Jumalan lähettämässä herätyksessä ollut mukana, vaikka olisi kuinka keskeisessä asemassa ollut siinä, jokainen, joka on Jumalan liikehdinnässä ollut mukana, saa tai joutuu todeta omalla paikalla, me emme tehneet mitään, vaan Jumala teki kaiken. Suurin kunnia, mitä me voimme ottaa, on suurin piirtein samanlainen vertaus kuin se, että hanska ylpeilee sillä, että se on saanut tehdä jonkun työn. Kyllä se on varmaankin se käsi, joka sen kaiken työn on saanut tehdä. Me olemme tällaisia hanskoja, jos nyt tällaista, en nyt parempaakaan vertausta keksinyt tähän, mutta siis me olemme tällaisia niin kuin astioita Jumalan käyttöä varten. Ja me emme voi sen suurempaa kunniaa ottaa muuta kuin, että olemme tällainen hanska, jota Jumalan käsi liikuttaa. Mutta jos hanska alkaa ylpeilemään, että minä maalasin talon tai minä rakensin tämän tai minä haravoittin kaikki, niin se on jotakin on pikkusen pielessä. Ja pienen niin kuin huumorin kautta, mutta nämä on isoja asioita jokaisen oppimisen. Oppia nöyryyttä Jumalan koulussa. Ja Jeesus on meille armollinen tässä, ystävät. Oppikaa minusta. Siis nöyrä ja hiljainen sydän on oppimisen kautta tapahtuva Jumalan työn eteenpäin meneminen meissä jokaisessa. Ja sitä Jumala tahtoo tehdä. Ja Jumala tekeekin sitä, ja lopputulos oli todella ihana. Mooseksesta sanottiin, että hän oli nöyrempi kuin kukaan ihminen maan päällä. Saksan kielen Raamattu sanoo, että hän oli kiusatumpi kuin kukaan maan päällä. Kyllä nöyryyttä opitaan monissa koettelemuksissa, monissa ahdingoissa, monissa kiperissä tilanteissa. Ja toisaalta se on ihan hyväkin, että meidät viedään sinne. Koska eihän me opi sitä Jumalan valtasuuruutta muuta kuin silloin, kun me näemme, että me emme yksinkertaisesti mitään voi ilman Jumalan apua. Jeesus oli kaikessa riippuvainen Jumalasta. Sitä tarkoittaa olla hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Hän ei tehnyt mitään, mitä isä ei häntä neuvonut tai sanonut, mitä pitää tehdä. Hän toteutti kaikessa isän tahtoa. Ja samanlaista Herra tahtoo meidänkin elämässämme, niin kuin että me oppisimme tekemään Jumalan tahdon. Job myöskin oli todella nöyrä ihminen. Häneltä vietiin kaikki. Tämäkin on ehkä lohdutukseksi otettu Raamattuun, koska Raamattuhan sanoo, että Jobilta vietiin niin kuin kaikki, mitä ihmiseltä voi maan päällä riisua. Terveys, puolison tuki, lapset, rikkaus, maine. Mitä ihmiseltä voi enää enempää viedä? Ja Job kuitenkin sanoi näin, Herra antoi ja Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Onko Jumalan valtakunnan asiat meille niin rakkaita ja keskeisiä, että jos meiltä jotain viedään meidän elämästä, niin me voimme sanoa niin kuin Job sanoi, Herra antoi ja Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Ettei heti kun jotain pientäkin asiaa elämässämme tapahtuu, me ollaan heti kiukuttelemassa Jumalalle, että nyt oli 50 euroa vähemmän käytettävissä tässä kuussa kuin viime kuussa. Jobilta vietiin kaikki. Herra antoi ja Herra otti. Miten nöyrä, kun mietitte oikeasti, mitä Job sanoi tuossa. Mutta tämän kaltainen sydämen mielen laatu on sellainen kuin meillä tulisi olla. Nöyryys on avain siunaukseen ja Jumalan läsnäoloon.
Raamattu sanoo Jumalan asumuksista näin. Jesaja 57 ja 15. Näin sanoo korkea ja ylhäinen, jonka asumus on iankaikkinen ja jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niitten tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki, että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja saattaisin särjettyjen sydämet eläviksi. Tie aitoon Jumalan läsnäoloon meidän elämässämme on särjetyn ja nöyrän hengen tie. Ja kyllä meidän elämässämme, kun me opimme Jeesukselta tätä mielenlaatua, olla särjetty ja nöyrä, niin kyllä meitä paljon täytyy myöskin murtaa meidän elämässä. Mutta se lopputuloksena on ihana asia. Särjetty ja nöyrä henki Jumalan edessä. Ja hän virvoittaa nöyrien hengen ja saattaa särjettyjen sydämet eläväksi. Ei omavoimaisten, ei omassa viisaudessa kulkevien, ei ylpeiden, vaan meitä ehkä oikein niin kuin hämmästyttää tämä, miten Raamattu sanoo, missä on avain Jumalan läsnäolon kokemiseen omassa elämässä. Se on tänäkin päivänä särjettyjen ja nöyrien tykönä, kun Jumala saattaa särjettyjen sydämet eläviksi ja hän asuu siellä, missä on särjetty ja nöyrä henki. Jeesuksesta sanottiin, tai Jeesus sanoi näin, totisesti, totisesti minä sanon teille, jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, se jää yksin, mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Jeesus suostui murrettavaksi. Filippiläiskirjeen toisessa luvussa sanottiin, Jeesus nöyrtyi meidän tähtemme, hän jätti sen taivaan kunnian, kirkkauden loiston. Jeesus nöyrtyi tulemaan tänne maan päälle. Ja sitten Raamattu sanoi, olkoon teillä se mieli, mikä Kristuksella Jeesuksella oli. Mutta saako Jeesus tällaisena aikana, jossa nimenomaan on jumalisuuden ulkokuori monen pinnassa, on jumalisuuden ulkokuorta paljon, mutta onko särjettyä sydäntä? Onko sitä nisunjyvää, joka on kuollut itselle, omille pyyteille, omille vaatimuksille, sille, että minä tahdon olla oman elämäni Herra? Vai onko tuo tultu Jeesuksen tykö särjetyllä ja nöyrällä ja hengellä sanoa, tässä on elämäni. Tässä on, mitä minä annan. Raamattu sanoo, antakaa itsenne eläväksi, pyhäksi. Jumalalle niin kuin uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksen. Ja tämä sattuu tämä tie. Tämä ei ole helppo tie. Nisun jyvän kuolemisen tie ei ole koskaan helppo tie. Mutta tiedättekö mikä tie se on? Se on elävä tie. Se on tänäkin päivänä elävä tie. Silloin me saamme kokea myöskin elämää. Ja sitä kauan kaivattua siunausta. Mitä jos herätyksen esteenä onkin ollut jumalisuuden ulkokuori, jota ei ole saatu särjettyä? Minä vain mietin rukouksissa näitä. Että onko meistä jotenkin tullut niin ylpeitä, itsekeskeisiä? Pidämme kaiken itsellämme, jos jotakin saamme. Vaikka kaikki on lahjana. Meidän elämämme on Jumalalta saatu lahja. Kaikki, mitä meille on suotu, on kuitenkin lahjaa Jumalalta. Miten me asioimme niille? Miten me käytämme sitä? Saako Jumala jokaista meitä opettaa? Koska jotenkin se rukous olisi, kun kerran Jeesuksen eteen tulee,
niin että voisi sanoa, sinä annoit minulle ne leiviskät. Kätkinkö ne maahan vai annoinko ne Jeesus sinulle käytettäväksi? Toinko ne särjetyllä ja nöyrällä hengellä sinun eteesi ja rukoili, Herra, ota sinä. Niin kuin ehtoollisessa sanotaan, Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja jakoi. Siinähän on aivan kuin meidän elämämme tiivistettynä. Jeesus ottaa meidät omakseen maailmasta. Kaikki on riippuvaisia hänen siunauksestaan. Elämän esiin tuleminen on riippuvainen siitä, saako Jeesus murtaa meidät. Ja sanon tässä, silloin kun me olemme Jeesuksen murrettavana, niin me olemme turvallisissa käsissä kuitenkin. Ei meidän tarvitse pelätä sitä missään hetkessä eikä tilanteessa. Kivutonta se ei ole. Valehtelisi, jos sanoisi, että se ei ettei se meihin sattuisi mitenkään. Se sattuu meitä. Mutta mä uskon, että kun meillä on Jeesus saa ottaa, siunata, murtaa ja jakaa, niin siunaus on suuri myöskin. Se kantaa paljon hedelmää. Minä katson sen puoleen, joka on nöyrä, jolla on särjetty henki ja arka tunto minun sanani edessä. Herra kaipaa tänäkin päivänä, että meillä on arka tunto. Jumalan sanaa ei voida muuttaa mihinkään. Sitä ei voida muuttaa ihmisten mielipiteiden mukaan. Sitä ei voi edes muuttaa eduskunnan säätämät lait tai asetukset. Jumalan sanaa ei voida muuttaa mihinkään. Ja jos ihminen lähtee sitä sormeilemaan, niin tulee tämä, että voi ihmistä, voi yhteiskuntaa. Mutta mä uskon, että me ollaan astuttu aikaan, josta Raamattu sanoo, pyhä pyhittyköön ja saastainen saastukoon edelleen. Mä uskon, joku aina miettii sitä, että tuleeko lopun aikana suuri herätys vai suuri luopumus. Minä uskon siihen, mitä Raamattu sanoo, että tulee kyllä tällainen kahtia jako, minkä Raamattu sanoo. Tulee se luultavasti pieni joukko, jolla on arka tunto Jumalan sanan edessä ja jolla on särjetty ja nöyrä henki. Me emme nimittäin jotenkin, me emme pärjää ilman tätä. Jeesus ottaa joukon, jolla on särjetty ja nöyrä henki hänen edessä, jolla on arka tunto hänen sanansa edessä. Ja mä uskon, että tälle pyhityksen tielle lähtevät ihmiset saavat kokea Jumalan syvää läsnäoloa, lepoa ja rauhaa, jonka Jeesus antaa kaiken koettelemusten ja kipujen keskellä, johonka se vie. Ja ehkä siksi Pyhä Henki tällaisen erikoisen Raamattotunnin aiheen antoi, kun mietin, että en minä ole koskaan kuullut. Vaikka sitten kun aloin sitä oikein niin kuin etsimään oikein aarteita pimeän kätköstä, niin hyvänen aika, Jeesus oli nöyrä, hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Ja meitä kutsutaan tähän nöyryyteen. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä, niiden tykönä, jolla on särjetty ja nöyrä henki. Ja tässä muistetaan, rakkaat ystävät, silloin kun Pyhä Henki puhuu, niin silloin meille avautuu sellainen niin kuin toivon näköala, että jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, niin ratkaisevaa on se, että mitä tänä päivänä ja tulevaisuudessa meidän elämässämme käy.
Meitä ei tänäänkään syytetä että tai katsota niin kuin menneisyyteen, että olemmeko me nyt onnistuneet vai epäonnistuneet siellä, mitä siellä on tapahtunut, olemmeko olleet nöyriä vai emmekö ole olleet nöyriä, vaan niin kuin Mooseksenkin kohdalla, joka kyllä riisuttiin omavoimaisuudesta ja Jumala vei hänet erämaahan, mutta hän oppi Jumalan koulussa. Ja samalla tavalla Herrakin tahtoo meitä viedä pala palalta eteenpäin. Meillä on tulevaisuudessa, me voimme kulkea Herran avaamassa ja valmistamassa tiessä eteenpäin. Pääasia on se, että mitä meidän sydämessämme tänään tapahtuu, niin sillä on ratkaisevaa, mitä huomenna ja tulevaisuudessa tapahtuu. Jotenkin tähänkin Jumala on niin kuin pysäyttänyt, että jotenkin ne meidän arjen hetket ratkaisevat meidän uskon elämämme hedelmällisyyden. Ei seurakunnassa meille vietetään liian vähän aikaa. 2 kokousta viikossa ei riitä mihinkään hengellisen elämän kannalta. Mutta 7 päivää viikossa riittää kyllä Herran kanssa. Joskus meitä viedään nöyryyteen, niin kuin täällä sanottiin, tai nöyrtymään Herran edessä. Täällä sanotaan 1 Pietari 5 ja 6, sanotaan näin, nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi, ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Nöyrtykää Jumalan väkevän käden alle. Ja sitten yksi hieno kohta täällä sanottiin tästä eräästä ihmisestä Vanhan testamentin puolella. Mihinkähän mä nyt hukkasin sen kohdan. Niin, eräästä kuninkaasta sanottiin näin. Tämä oli, en ole merkannut mikä kuninkaan nimi on, mutta täällä sanotaan toinen aikakirja 33.12. Mutta ahdingossa ollessaan hän etsi Herran Jumalansa mielisuosiota ja nöyrtyi syvästi isiensä Jumalan edessä. Mikä kokonaisvaltainen parannuksen teko. Nöyrtyi syvästi Jumalan edessä. Siihenkin meitä varmasti kutsutaan kansakuntanakin. Jesaja 29.19. Nöyrät saavat yhä uutta iloa Herrasta. Ihmisistä köyhimmätkin riemuitsevat Israelin pyhästä. Eräs kirkkoisa Pasi Leijos, näitä on näitä kirkkoisia, oliko ne Asidofilus, Bifidus ja Kefilus vai mitä ne nyt oli, mutta tämmöinen Pasi Leijos sanoo näin hienosti tästä, miten kaikki lähtee. Nöyryys on aarrekammio, johon mahtuvat kaikki muut hyveet. Nöyryydestä lähtee kaikki liikkeelle. Alistumisesta Jumalan tahtoon, joka on hyvä. Jeesuksen antamasta ikeestä, hyvästä soveliasta ikeestä ja oppimisesta Jeesukselle, Jeesuksesta, päivittäin ja hetkittäin. Ja tähän rukoukseen me päätämme nyt, että me saisimme elää niin kuin tässä Jesaja 57 sanotaan näin. Jumala asuu korkeudessa ja pyhyydessä niiden tykönä, jolla on särjetty ja nöyrä henki, koska hän haluaa myöskin virvoittaa nöyrien hengen ja saattaa särjettyjen sydämet eläviksi. Kiitos Jeesus siitä, että me saamme oppia sinusta. Oppia, kiitos, että olemme jokainen taipaleella. Tunnustamme sen, että emme ole valmiit tällä tiellä, vaan tämä on Herra päivittäin, Herra, sinun eteesi, Herra, tulemista ja nöyrtymistä ja alistumista sinun hyvään tahtoosi. Aina silloin, kun me toteutamme sinun sanaasi, Herra, alistumme sinun väkevän kätesi alle ja koemme arkuutta sen edessä, niin silloin meidän käy hyvin. Kiitos Herra, että opetat meille, mitä on hiljainen ja nöyrä sydämeltä olla, niin kuin sinä Jeesus oli. Kuulijainen Herra, Jumalan aikataulussa kulkeva ihminen. Kiitos Jeesus, kiitos että puhdistat meitä.
Kiitos, että saamme nöyrtyä ja tehdä parannusta, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että Herra, sinä sanot aina hengen kautta, jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä. Tänään me olemme kuulleet sinun äänesi, sinun sanasi kautta, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että on ihmeellinen asia, että sinä asut täällä maan päällä niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että tätä alkamaasi hyvää työtä viet eteenpäin, Herra. Kiitos siitä, että viet meidät sellaiseen hedelmälliseen uskon elämään, jossa kyllä meidän kuortamme rikotaan ja me opimme, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sinun kädessäsi on aina hyvä olla, sinun koulussasi on hyvä olla ja sinulta on aina hyvä oppia. Kiitos, että siunaat ja autat meitä ja armahdat meitä, viet eteenpäin, Herra, niin meistä jokaista, Herra, yksilönä kuin seurakuntanakin, Herra. Me tahdomme oppia tämän nöyryyden tien, sinun jalanjäljissä kulkemisen tien, ja että me kuljemme aina sinun antama ies niin kuin olkapäillä jokaisena päivänä. Emme juokse edellä, emmekä jää taakse, vaan kuljemme, Herra, sinun hyvässä ohjauksessa ja johdatuksessa. Kiitos, Jeesus. Kiitos siitä, että tähän meidän on hyvä siunata itsemme ja toinen toisemme ja seurakuntamme. Armahda, Herra, Suomen kansaa. Armahda Suomen kansaa. Auta, Herra, että voisimme nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle. Palata siihen, niin kuin oli varmasti joskus arkatunto sanasi edessä. Meidän rukouksemme on auta meitä. Mutta kiitos siitä, että jokainen omalta kohdaltamme, Herra, voimme vain omalta kohdaltamme vaikuttaa asioihin. Mutta kiitos siitä, että näin jokaista meitä viet, Herra, eteenpäin tällä tiellä. Jeesuksen nimessä. Aamen.